onnistuneelle etätyöjohtamiselle ehkä semmoisen niin kuin isoimman jutun laittaisin semmoiseen tietynlaiseen heittäytymiseen, että pitää olla aika semmoinen ennakkoluuloton ja se, että ei se tietenkään meille ole mitenkään vieras asia johtaa etäältä ihmisiä. Meillä on paljon ihmisiä, jotka työskentelee asiakkaan tiloissa ja niin edespäin, mutta se esimieheltä se vaatii sitä, että ei voi vain istua siinä paikallaan ja tehdä töitä, vaan samalla lailla kuin kiertelisi konttorilla ja kävisi juttelemassa ihmisille, niin se pitää sitten vaan eri työkalulla hoitaa se sama asia. Vaikka ollaan kollegoita ja työkavereita, niin silti se semmoinen aito välittäminen kollegoista ja se, että kaikki pärjää siellä kotona. Että se, että parhaat ideat ja parhaat tämmöiset yhteisöllisyyshommat, mitä ollaan munkin osastolla tehty, niin on liittynyt siihen, että joku työntekijä on nostanut jonkun pointin esiin tai todennut, että nyt olisi hyvä pitää, että saataisiin taas kaikkien kanssa juteltua. Että tavallaan se semmoinen, niin kuin töissä ollaan, mutta aidosti toisista välittää, niin se on ollut hienoa seurata. Omia ja tiimin välisiä onnistumisia etätön aikana on varmasti se, että ollaan nopeasti sulauduttu tähän tilanteeseen ja päästy samaan rytmiin kuin aiemmin toimistolta työskennellessä. Etätyö ei ole myöskään mitenkään stopannut työssä kehittymistä tai urakehitystä. Olen muun muassa itse saanut etätyön aikana paljon uutta oppia liittyen suunnittelutyöhön ja sekä päässyt etenemään pääsuunnittelijaksi eräässä asiakkaan projektissa. Etätyö on mahdollistanut joustavamman ajankäytön, mikä konkreettisesti tarkoittaa varmasti eniten sitä, että se aika, mitä aiemmin on mennyt työmatkailuun, on jäänyt nyt kokonaan pois ja työpäivän pystyy aloittamaan heti kotonta aamulla ja näin ollen se tuo joustavuutta päivän kulkuun ja loppupäivästä sitten tunteja jää myös enemmän käyttöön. Mä oon kiitollinen mun alaisille semmoisesta oikeastaan jatkuvasta venymisestä tämän pandemian aikana, että me ei todellakaan eletä mitään normaalia aikoja, ei eletä vieläkään. Ja se, että kaikki on kuitenkin pärjännyt ja oikeastaan pärjääminen on väärä sana, vaan suoriutunut erinomaisesti töistänsä. Että se voi olla, että etätyö on jopa sopinut joillekin paremmin kuin se konttorilla istuminen.